Se nyt sit kuitenkin tuli tuota ostettua tämä saha ja otetaan se täällä, mä otan sen täällä sisällä tässä, tota, auki kun tuolla ulkona tuulee niin hirveesti. Jaha, tää on taas nämä käyttöohjeet, mitä mä en nyt kyllä ihan oikeesti tarvi. Mites tää on pakastettu? Tää oli helppo laatikko aukasta, ei tarvinnut veitsiä eikä mitään. Tääkin on nykyään Kiinassa tehty, vaikka on japanilainen merkki. Alkuperäiset oli Japanissa, mutta tämä on Kiinassa. Tämmönen täältä tulee. Tuommoinen sama. Missä siellä on se? Se on tossa, mitä mä etsin. Tämä, millä on hyvä ripata kaikkia, kun pistetään tonne noin tolla tavalla. Ja semmonen kaili. Ei tää mitään muuta täällä paksis ole. Se oli helppo aukaisu. Pistetään mahdit takaisin tänne. Heitetään paksi tonne. Mennä sitten sieltä pois jonnekin. Sitä ei enää tarvita. Siinä on hyvä teräkin heti mukana, ettei tarvi laittaa teriä eikä mitään. Tää on monesta syystä, tää on yksi parhaimpia näitä sahoja. Ja tämä pohja, kaikki tämä on niin hyvin kaikki ajateltu, että suunniteltu. Että. Sitten täällä on nämä avaajat kaikki, että saa terän vaihtaa ja lukot ja kaikki on tuommoista terästä, että ei ole semmoista muovista, joka hajoaa heti. Nämä on kaikki, tämmöiset kaikki yleensä hajoaa, jos ne on muovia. Niin kuin. Siinä rajopiskissa oli ne 50 alaa, mutta kaikki oli heikkoa muovia ja niin kuin tämäkin appi täällä. Ja tosiaan. Tuo kaidahan menee sitten aina tuonne, se liukkuu tuonne sisään, sen voi lukita, että voi ripata vaikka levyä tai mitä vaan tällä, niin kyllä tämä hyvä, tällä pääsee taas monta vuotta, että kaikellahan se on ikänsä, että onhan mulla näitä ollut ennenkin, mutta nyt on sitten uusi. Tämä on tosiaan, tämä on 15 amperin, että alta 15 amperin sahaa edes kannata ostaa, että en sitten ei niitä varmaan suurempia, mutta mitään 12 ei missään tapauksessa kannata, ei niillä saa mitään katki. Kaikki nämä tämmöiset, niin ne on kaikki täällä terästä, että nämä, mikään ei ole muovia. Ne ei varmasti hajoa kovassakaan käytössä, että kyllä toi hyvä ostos oli, että ei nyt sattunut ole, jos olisi ollut seelissä, olisi saanut se alta satasella, mutta ei se nyt niin paljon maksanut, että kyllä se kannatti ostaa. Varmasti kestää vuosia, et. Mikähän tossa on tommonen paksu, mikähän tarkoitus tolla. Onko tää semmonen, että tästä vedetään, ettei revitä johdosta. Ja on varmaa, että tosta vedetään. Miksei sitä tostakin voisi vetää, mutta en mä tiedä, mikä toi on. Kuka tietää, mikä tarkoitus tommosella on. Mä oon aina ottanut, kyllä tästä mä oon vetänyt irti, et. En mä johdosta repinyt, mut. Miksi siinä on tommonen, se pyörii siinä vielä ympäri? En tiedä. Ei niissä ennen ollut, ennen huomannut tommosta ollut. Noin, nyt siinä on uusi saha. Kuunnelkaas, kun tuuli ulvoo. Näin kova tuuli täällä on, sen takia mun piti tulla tänne sisälle, kun se häiritsis muuten. Nyt olisi päiväkahvin aika sitten ja laitoin jo veden tonne valmiiksi. Ja tehdään tänään tästä tätä kahvia. Mä en vieläkään tiedä, onko tää suomalaista vai onko tää ruotsalaista, mutta eipä sen mitään väliä ole, kumpaa se on. Mä oon nyt tätä juonut tässä muutaman kerran ja jos tää nyt lähtee taas auki, kyllähän se nyt lähti. Joo, tehdään tosiaan, pistetään tonne pistetään taas tämmönen paperifiltteri sinne. Onko tossa yksi? Joo. Paperifiltteri sinne ja sitten tästä sinne kahvia. Mä oon oppinut tämän mitankin jo aika hyvin, mä tiedän kuinka paljon siihen laittaa. Siinä menee just tommonen vähän yli toi mitta ja se tulee just hyvä, kun mulla on niin vähän vettä siellä. Yksi kupillinen, semmonen kahvikuppi vaan. Noin, sit se pannaan siitä päälle ja pannaan paketti takas jääkaappiin. Siellähän se säilyy sitten. Noin, nyt siitä lähtee sitten toi ja tässä on vielä tämä suklaa on vielä testaamatta, et
Sitä ei ole vielä tullut marapuun suklaata testattua, mutta kyllä se tässä tulee. Ja mulla on täällä näitä pitsoja vielä kahdessa pussissa, kun mä eilen tein. Niin näin paljon näitä pitsoja, että en tiedä sopiiko pizza kahvin kanssa, mutta kyllä se mulle sopii. Mä en ole niin nirso ruoan suhteen, että mä syön melkein mitä vaan, että mä en koskaan valita. Että syödään pizzat ja juodaan tosta kahvit ja sitten sen semmoista. Sitten huomasin toi avaruusukko tuossa naapurissa, kun silloin se laukasuttelinen tuolla takana, pihan takana merkattu sinne mihin se tulee, mutta nyt se on pistänyt tohon, on ilmestynyt kaksi tuommoista niinku puuframeä, siellä on joku muoviputki sisällä ja tuolla kauempana on toinen, tuolla, ihan samanlainen. Et onpas jännä nähdä, mitä sen temppuilut nyt tuo tuottaa tähän. Et mitä ihmettä tommoset on. Epäilen, että ne on jonkinnäköisiä kontrollimastot tulee sitten siihen, kun siellä, millä kontrolloidaan sit sitä sen, mitä se siis rakentaa tonne. Että mut katsotaan nyt, mitä noihin sit tulee, kun siellä on kaksi tommoset on laitettu tohon. Se muuttuu vaan omituisemmaksi tossa.